Hello! Mulla on vähän tukka sekaisin, kun en ole jaksanut vielä laittaa. Mä kyllä rupean tuossa pian suoristaa sitä, kun pitäisi lähteä kaupungille hoitaa asioita, mutta ää, no, ajattelin pistää tänne YouTubeen vähän, kun tuossa TikTokissa on ollut ja yritän tässä saada niin kuin eteenpäin tästä huumemaailmasta ja ainakin niin kuin just niin kuin mun tai meidän maailmasta, mun ja mun mieheni, ollaan lopettamassa huumeet, aloittamassa korvaushoidon, ainakin toivon niin. Tässä mä haluan niin kuin näyttää nämä karut puolet just näille nuorille ihmisille, koska mä pelkään niin kuin mun tyttöni puolesta myös, joka on nyt 11-vuotias, että hän kulkisi samoja jälkiä niin kuin minä. Ja toivon todellakin, että niin ei käy. Meitä on uhkailtu paljon, haluan saada sen esille, tappouhkauksia, plus kaikkea psykooseja, kaikkea mitä voi tapahtua, mitä huumeita on, kaikenlaisia. Nykyään on niin uusia nappeja, ettei tiedä mitä vetää. No, sanoo, että on sitä, mutta sitten se ei olekaan sitä ja monet ihmiset kuolee näihin nappeihin ja on todella tärkeää, että ihmiset oppii, että ei jumalauta koske mihinkään tommoseen paskaa. Piip. Mutta joo, jos haluatte seuraatte. Mä vaan yritän olla hölmö ja saatte nähdä tätä sekavuutta, että joku päivät menee paremmin, joku päivät pahemmin ja tätä rahan jaagaamista siitä, että saa sen huumeen mitä haluaa ja se maksaa rahaa, todellakin maksaa niin kuin tämä suvu, niin kuin, joka on mun suurin ongelma, niin on todella kallis lääke. Mutta joo, tää on nyt eka video täällä ja jos kiinnostaa, niin I'm here. Yritän laittaa niin paljon videoita kuin mahdollista. Ja TikTokissa mä oon Skorpioniprinsessa, että menkää sinne kattoo, jos kiinnostaa nähdä. Muuten niin hyvää, onko tänään tiistai vai keskiviikko, mä en edes päivissä siellä, mutta hyvää päivän jatkoa teille.